On jälleen se aika vuodesta, kun Jose Mourinhon valmentama joukkue tekee tulosta pelikentällä. Tiistaina Manchester Unitedille riittää 1-0 voitto jatkopaikkaan mestarien liigassa. Vastaan tulee Sevilla, joka on tehnyt maalin jokaisessa vieraspelissään eurokentillä tällä kaudella. Viime otteluissaan Manu on osoittanut, että se pystyy voittamaan myös nousemalla taka-ajoasemasta tai vain puolustamaan vastustajan aseettomaksi. Sevillan maalittoman tasapelin jälkeen Valioliigassa ovat kaatuneet ensimmäisellä tavalla Chelsea ja jälkimmäisellä Liverpool. Yle Urheilun asiantuntija Petri Pasanen kuitenkin muistuttaa, että Sevilla tarjoaa erilaisen vastuksen kuin Merseysiden punapaidat viime viikonvaihteessa. Liverpoolin tyylinen joukkue on kuin tehty Jose Mourinhon Manchester Unitedille. Hän on vuosien aikana ollut mestari vastustajan vahvuuksien sulkemisessa. Vaikka Liverpoolilla oli viikonloppuna paljon pallo hallussaan, he eivät pystyneet luomaan käytännössä mitään, Pasanen arvioi. Sevilla on tietysti erityyppinen kuin Liverpool, he pystyvät hitaammassakin hyökkäyksessä olemaan uhka. Espanjalaisjoukkue on La Ligassa viidentenä ja kärsi viikonvaihteessa 0-2 tappion nelossijalla porskuttavalle Valencialle. Pasasen mukaan vieraat voivat lähteä tiistain peliin varmoina siitä, että pystyvät vahingoittamaan Manun puolustusta, heiltä löytyy nopeita pelaajia. Heillä on Eve Banega keskikentällä, joka tälläkin hetkellä hallitsee syöttötilastoja niin mestarien liigassa kuin Espanjan liigassa. Stevenson on hänen aisaparinsa ja he pystyvät ottamaan keskikentän haltuunsa, Pasanen muistuttaa, Manun keskikentältä voi puuttua Paul Pogba, joka oli loukkaantumisen takia sivussa viikonvaihteen Liverpool-kohtaamisesta. Ranskalaisen paikka avauksessa ei ole terveenäkään taattu, vaikka seura pulitti pelaajasta kesällä 105 miljoonaa euroa. Pasasen mukaan miljoonat eivät hetkauta Mourinhoa suuntaan tai toiseen, se tietysti kertoo siitä, kuka joukkueessa on johdossa, Mourinholla on varaa jättää 100 miljoonaa pene. Hän uskoo, että joukkue toimii paremmin ilman Paul Pogbaa tällä hetkellä, Pasanen toteaa, Pogba on edelleen pelaaja, joka hän oli parhaimmillaan Juventuksessa, jos puhutaan fyysisistä ominaisuuksista ja taidosta käsitellä palloa. Tämän vuoden Manchester Unitedissa nämä ovat osoittautuneet ominaisuuksiksi, joille Jose Mourinholla ei ole paljon käyttöä, mestarien liigan neljännesvälierien toinen osaottelu Manchester United Sevilla Yle TV 2 ja Yle Areenassa kello 21.15 alkaen. Lue myös. Rashfordin avausjakson osumat pitivät MANUn Liverpoolin edellä, Newcastle kohensi asemiaan Valioliigan tyvipäässä uskomaton valioliigattelu, Manchester United nousi kuilun parta-alta lisäaikavoittoon itse varma Mourinho jo ennustaa, tulevat viikot ovat meille uskomattoman hyviä.